Tätä emme teitte tänään niin koulussa. Punnerattiin. Montako sait? No en mä oikein muista. Mä olisin ees. Ja mitä muuta tehtiin? Hiilasvaltaikilla. Akseli sanoi, että se oli aika kova. On. No miltä se tuntui? Ihan hirveältä. Mä sain niinku 40,5 minuuttia. Tekis kaikki lapset sillä? Joo. Ja sit puoli minuuttia kerrallaan. Niinkö? Ei kun minuutti. Ei kun Minuutti kerrallaan. aluksihan pitäis joo. Minuutti on aika pitkä aika tehdä sitä. Mä huomasin eilen, että 40 sekuntia jakso, mutta sen jälkeen meni ihan maitohapalle. Monta ihan tulisi saada. Mä olin niin poikki, että en mä pystynyt katsomaan nyt lukemia. Musta tuntuu, mitä sulla oli? 40? Mä pidin mun mielestä yritin pitää 40, mutta sen pystyi pitää käytännössä vaan sen 20 sekuntia ehkä. Ehkä 30. Varmaan 30 ja hyvä turva. Niin, siis mä päätin koko ajan, että mulla on yli 30. Mutta mä huomasin, että naisten ja miesten erot on aika isoja. Sen takia varmaan niin kuin lasten ja aikuisten erot on aika isoja. Et esimerkiksi jos skaalaa juoksut,